Hieman erilaista videoa tällä kertaa, eli tosiaan on tullut ostettua tää peli. Ja videon kuvauksessa on hieman enemmän asiasta, mutta tiivistettynä on jo pitkän aikaa miettinyt, että pitäisi ostaa tää. En oo raaskinut, nyt se maksoi about 15 euroa, niin ostin. Eli joo. Ja tää on tosiaan Wii U-versio. Tää on tää valtuuspaketti. Tässä näin, kuten tuossa lukeekin. Joo, eli seksikäs paketti, täällä on näitä, mitä siihen voi ostaa noit, mitä ne nyt on, näitä settejä. Luna, sä oot vähän siinä tiellä nyt. Ja sitten täällä on tietty tätä bla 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 bla. Sitten saa mitä siinä tulee mukana. Ensinnäkin siellä tuli mukaan pari lippulappusta, eli tämmönen, sit joku tämmönen, ja sit tämmönen, jonka toisella puolella on koodi, jota mä en nyt sit ala näyttämään. Mä en oo ihan varma, mitä sillä koodilla tehdään, mutta mä en näytä sitä. Ja sitten tää ite peli. Sitten jätty tää alusta. Mä oon vähän pettynyt, kun tää alusta ei ollut langaton, mutta Sit siellä oli tämmönen. Mä en oo ihan varma, mitä tää on. Sit siellä oli ne hahmot, eli siinä on tämä. Ja sitten tämä. Ja sitten tämä. Joka on muuten sairaan ruma. Ja sitten siellä oli tämmönen. Mä en ole ihan varma, mikä tää on ja mitä tää tekee. No tähän kuva. Se tekee jotain. Joo, ei tässä vielä kaikki. Ja tosiaan videon kuvauksessa on hieman enemmän mun mietteitä näistä Disney Infinity-jutskista ja muuta vastaavaa. Ja suomi on siellä enkun jälkeen, koska suurin osa mun videoiden katsojista ei ymmärrä englantia. Suurin osa mun videon katsojista ei ymmärrä suomea, niin siksi englanninkielinen toinen kuvaus on ensin. Mut joo, eli tässä oli tosiaan tää aloituspaketti. Sit mä ostin myös Luna siinä laatikossa on. Luna on äitin kaunis. Äitin kaunis. Nämä on normaalisti mä ostin tän Prismasta ja normaalisti ne on lähes 14 euroa. Mut siellä tosiaan mun Prismassa oli nää kaikki alennuksessa, niin se oli vaan 7,95. Mun piti ostaa pari semmoista. Tänne on pari. Yksi semmonen pussi, missä tulee just näitä tämmösiä pyörylöitä. Kissat rupes reuhumaan. Mihin mä jäin? Niin mun piti ostaa semmonen pussi, missä tulee pari tämmöistä pyörylää, koska nekin oli alennuksessa, mutta ne oli silti aika kalliit. Niin mä en ostanut. Joo, avataan tämä nyt sitten. Sielläkin tuli tämmönen lippulappu. Ja sitten tää, missä on toisen puolella koodi. Ja sitten tässä on tää ite hahmo. Jonka tippui minun kädestäni. Mitä tuossa? Tahti sinä miettiä, mitä täällä tapahtuu. Niin sepa siinä. Ja lunalaatikko. Ja tosiaan tämmöstä. Sebastian, onko pakko kävellä just siinä nyt?